Moikka! Tämän maanantain kunniaksi tehdään tonnikalaa pastaa ja annetaan hyvä pikkujoulujuhliin tuleva jäätelövinkki. Aloitetaan pastan valmistus ihan perinteisen tapaan. Pieni tippa öljyä kasari pohjalle ja sitten lisätään sinne leikatut sipulit. Sitten lisätään tonnikalapalat, eli mä oon valuttanut hyvin nyt tämän öljyn pois tästä. Voitte tietysti käyttää myöskin vedessä olevaa tonnikalaa, kumpi tahansa, mutta otetaan se neste pois ja jätetään tonnikala ainoastaan tänne jäljelle. Ja tonnikalahan menee hyvin helpolla rikki, että liikaa ei kannata sekoittaa, että nyt aika rauhallisesti tässä vaiheessa. Sitten lisätään tomaattimurska. Nyt annetaan muutama minuutti porista ja tämän jälkeen lisätään sitten vähän basilikaa ja parmesaania ja sitä pastaa. Nyt on hetki hautunut tämä pohja, niin lisätään ruokakerma. Äsken puhuttiin hyvästä tomaatinmausta ja makukumppanista, niin kyllä basilika kuuluisi ehdottomasti myöskin tomaatin kanssa tarjottaviin. Tämä on Suomen suosituin yrtti, loistavan tuoksunen basilika. Tämän käytön kohdalla kannattaa muistaa se, että tämä ei ikinä mene jääkaappiin. Pidätte aina siinä keittiön pöydällä tämän basilikan, niin silloin siitä saadaan hyviä aromeja. Ja kannattaa muistaa, että basilika ei kestä kovin suurta lämpökypsennystä, eli laitetaan se ruokaan ihan sinne loppuvaiheessa. Ja nyt on maustamisen aika. Lisätään vähän mustapippuria. Pikkasen suolaa. Sitten se basilika, joka oli leikattu tämmöiseksi aika reiluiksi paloiksi. Ja nyt sitten lisätään joukkoon esikeitetyt pastat. Ja tämän jälkeen sitten vaan sekoitellaan pasta tähän kastikkeen joukkoon. Noin, laitetaan vielä yksi kauhallinen tuohon pinnalle. Herkullinen hyvä tomaattipasta, tonnikala makuaineena. Ja sitten pinnalle vielä tietysti aitoa parmesanjuustoa. Kannattaa käyttää tuoretta parmesanjuustoa. Pasta saatiin valmiiksi ja nyt tehdään sitten jälkiruuaksi jäätelöä, tai sitä itse paljon tehdä, se on valmiina, se loistava jäätelö. Mutta tässä on pieni vinkki, että jos te joskus haluatte tarjota esimerkiksi palan kakkua ja sen kanssa jäätelöpallon, ja se pallo aina lähtee liikkumaan, se pysyy ikinä siinä paikallaan, niin helppo tapa on tämä, että otatte hyvän makuista piparia, raastatte tähän lautasen pohjalle piparimurua, ja sitten siihen päälle, tuohon murun päälle laitatte se jäätelöpallo. Tämän jälkeen tähän pinnallekin voidaan vielä vähän raastaa lisämakua, eli saadaan pallo pysy paikallaan ja jätski maistuu tosi hyvältä. Ja täysjyvä leipää lisäkkeeksi. Huomenna tiistaina kokataan sitten kirjolohesta herkkuja. Nähdään jälleen silloin. Moi moi!